Kun mä oon tässä miettinyt, että mitenköhän mä saisin asiakkaat äänestämään Seppoa. Seppo on sentään kunnon mies. Toisin kuin tämä. Että osaa olla vastenmielisen näköinen jätkä. Siis tällainen raiskajahirviö ei saa päästä päättämään yhteisistä asioista. No, toki mä tiedän, että sä tunnet tän. Mutta vankilaan tää kuuluu. Tietysti voihan tää juttu olla perätön, eihän näistä koskaan tiedä. Ismo, ei se ole perätön. Maarit sen toimittajalle kertoo. Maarit? Maarit oli siis... Ei. Maarit kuuli multa tuosta raiskauksesta. Tanja, älä vaan sano, että... Mä tulin raskaaksi. Ja Julia on siis... Voi kultarakas, voi kultarakas. Ja minä vielä luulin, että sinä ja Päivinen ja... Perhanan. Tanja, mä lupaan, että toi Olio ei pääse lähellekään sua. Mä laitoin tähän teen vähän minttua, jos se vähän rauhoittaisi. Ihanaa. Sä oot ollut suuremmoinen mua kohtaan. Mä vaan rakastan sua. Ja kulta, mä tuun pitämään huolen siitä, että kukaan ei satuta sua enää koskaan. Onko sulla toi ehdokas selville? No sinä on varmaan. Ei ainakaan tää. Ai joo, mä näin ton jutun. Päivisen Kristoonhan siinä viitataan. Okei, enkä muu. Kokemuksesta tiedän, että juorulehdet kirjoittaa usein pelkkää potaskaa, mutta Päivisestä ton voi kyllä uskoakin. Ootko muuten kuullut, mitä Kivirannan Laura on mennyt tekemään? Hirttää se pitäisi. Laura? Ei. Tää Päivinen! Käydä nyt viattoman ja puolustuskyvyttömän naisen kimppuun. Tervepä terve. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. Ja sinähän et ripustele, etkä liimaile mun kaupassa yhtään mitään. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelma. Mulla pitäisi olla vielä jokunen... Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. Anteeksi. Tässä siitä lukee. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Sunhan se pitäisi tietää. Mulla ei ole mitään tekemistä tän kanssa. Kuulinko mä oikein? Väität sä mun naisystävää valehtelijaksi? Sun naisystäväsi? Mahtaako sulle nimi Tanja Jääskeläinen olla tuttu? Kyllähän mä Tanjuskan muistan. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitela. Koitais nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton nainen. Koska sä jätät oikein vastuunsa tekemisistä? Se lehtijuttu on vale. Valetta sä oot koko äijä! Ei tommonen minnekään eduskuntaan kuulu, vaan vankilaan! Päästä nyt irti, jutellaan! Lopettakaa! On se kyllä kumma, että viatonta asiakasta retutetaan täällä, niin... Ja mikä viaton sä muka oot? Kyllä mä voisin nostaa tästä poliisijutun. Ja siitä vaan. Samalla me voidaan kertoa niille sun likaisesta menneisyydestä. Mä tein tolle jätkälle täysin selväksi, että jättää sut rauhaan. Sä lupasit pitää nyrkiskuorissa. Mä vaan puolustin sua. Mä en halua, että mä puolustaa nyrkit ojossa. Mitä? Etkö sä enää välitä siitä, mitä tuo jätkä teki sulle? Välitän. Mut sen takia, just sen takia mä vihaan väkivaltaisuutta enemmän kuin mitään muuta. Eihän tässä nyt siitä ole kysymys, vaan mä vaan halusin... Mä en todellakaan halua, että sä vajoat Kriston tasolle. Jos sä tippaakaan välität Juliasta tai musta, niin sä pidät kaiken omana tietonasi. No parasta pitää huolta, ettei se sun lihava kioskipelle tule enää lähellekään mua.
Mä en oo usuttanut Ismoa sun kimppuun. Älä sä nyt ala sössöttää siinä yhtään mitään. Sä oot syöttänyt sille ties mitä puppua, musta ei se ois muuten mun kimppuun käynyt. Me sovittiin jo aikaa sitten, että sä pidät turpas kiinni. Tää paska ei pöyhimällä parane, ymmärrät sä? Sä raiskasit mut. Mut tiedoks vaan, mä en halua ajatella sitä, enkä mitään muutakaan, mikä jotenkin liittyy suhun. Mä en halua ajatella sitä. No mikäs se tämä on? Mä lupaan olla tosi tarkkana siellä kopissa, ettei tuu vahingossa annettua ääntä sen väärälle tyypille. Siis 209, 209. Hyvä kun muistasit. Harmi, että se... Onnistui. Terveisiä Tampereelta. Aha, jaa. Haha, voi Elinalta. Siellä ne Onni ja Tuomon kanssa jännittää sohvalla, että miten äijän käy. Pianhan se nähdään. Missäköhän Niin, on se sun salainen ihailijatar vai? Ismo ja Tanjaa tässä odottelen. Älä selitä. Sä oot lorottanut partavettä siihen malliin, että taatusti otat sitä helluas. No mitä sitten vaikka odottaisinkin? Se on sentään mun pääsponsori. On se niin ihanaa tuo nuori rakkaus. Misäs täällä on sitä ilmasta juotavaa? Sitten Helsingin vaalipiirin alustaviin tuloksiin, kun äänistä on laskettu 92%. Olkaas vähän hiljaa. Helsingissä näyttäisi muhivan melkoinen yllätys, sillä vaalipiirin yhdeksi ääniharavaksi on nousemassa totuuspuolueen Seppo Taalasmaa. Hei, kuunnellaan vielä! Nyt voisi jo melkoisella varmuudella sanoa, että Seppo Taalasmaa menee läpi. Hyvä Seppo! Vai, ja sä teit sen! Mä tein sen. Mä tein sen! Ei, kuunnellaan vielä nämä lopulliset tulokset. Helsingin ääniharava totuuspuolueen Seppo Taalasmaa keräsi melkoisen äänisaaliin näin pienelle puolueelle. Hyvä Seppo. Kiitos kaikille äänestäjille. Tällä kertaa saalis ei kuitenkaan riittänyt, sillä niukkaan voittoon kiri KKI:n Kristo Päivinen. No voi. Päivinen ohitti Taalasmaan vaaliliiton turvin. Sun ura arkadian määrä taisi jäädä melko lyhyeksi. Kun Kristohan sai vähemmän ääniä kuin minä.